Moikka! Seuraavaksi meillä on vuorossa lonkan liikkuvuusrutiini. Joten jos ne lonkat tuntuvat hieman jäykiltä, ehkä sukkien tai kenkien pukeminen on alkanut käydä haastavaksi, sinulla on nivelrikkoa tai vaikka taustalla lonkkaleikkaus, niin tämä jumppa sopii oikein hyvin sinulle. Minun nimi on Neppi ja olen fysioterapeutti ja ohjailen sinulle tämän liikkuvuusjumpan. Tänään me harjoitellaan istuen, joten tarvitset jumppaa varten sen hyvän tukevan selkänojallisen tuolin. Tällä kertaa tuoli on hyvä asettaa sellaiseen kohtaan, että siinä tuolin edessä on ehkä vähän sitä liukkaampaa lattiaa. Ei tarvitse olla sitä mattoa siinä edessä ja jalkoihin voit pukea vaikka villasukat. Tällä on tavoitteena se, että me saadaan vähennettyä sitä kitkaa siellä jalkojen ja lattian välillä ja hieman helpotettua tämän päivän harjoituksia. Jos sinulla on lonkissa kipua, pyydän tekemään liikkeet taas sillä kivuttomalla liikeradalla, ja jos olet saanut esimerkiksi jotain ohjeita liikerajoituksista, mitä sinun pitää huomioida, niin toimit taas niiden yksilöllisten ohjeiden mukaan tässäkin jumpassa. Aloitetaan sitten päivän jumppaa. Tule istumaan siihen tuolin etureunalle ja voit siirtää jalat siihen lantiolevyiseen haara-asentoon. Ojenna selkä oikein hyvin suoraksi ja aloitetaan tästä päivän jumppaa. Lähde liuuttamaan ensin toista jalkaa eteenpäin ja vedä koukkuun. Tehdään liike samalla puolella, liuutus eteen, polvi suoraksi ja sitten vedetään jalkaa koukkuun kantapäätä sinne tuolin alle. Liuutus eteen ja takaisin. Jätä jalka paikalleen ja tehdään sama liike toiselle puolelle. Liuutus eteen ja koukistus. Eteen ja koukistus. Hyvä. Pysäytä jalka paikallaan ja sitten tehdään toiselle puolelle. Nyt otat kummallakin kädellä sieltä reiden takaa, reiden ulkosyrjistä hieman kiinni. Me liuutetaan jalkaa suoraksi sinne eteen ja sitten nostetaan polvea kohti rintaa. Haetaan sinne lonkalle hieman enemmän sitä koukistussuunnan liikettä ja autetaan liikettä hieman käsillä siinä nostovaiheessa. Tehdään vielä kerran liuutus eteen ja veto tänne ylös. Hyvä. Laske jalka alas ja sama juttu toiselle puolelle. Liuutus eteen ja sieltä vedät polvea kohti vatsaa. Lonkkanivelhän on semmoinen pallonivel, eli siitä löytyy kaikki mahdolliset liikesuunnat, koukistus, ojennus, kiertoliikkeet, loitonnus ja lähennys. Ja tässä jumpassa me pyritään tekemään monipuolisesti noita kaikkia liikkeitä tässä istuen. Hyvä. Vielä kerran veto sinne ylös ja jätä jalat sinne vierekkäin. Taas tarkista, ojenna selkää, hyvä ryhdikäs asento. Sieltä jatketaan lonkan avauksella. Viedään jalkaa sivulle ja takaisin yhteen. Vuorotellen jalan avaus sinne sivulle ja takaisin yhteen. Hyvä tässä jumpassa aina aloittaa niistä liikkeistä vähän pienemmällä versiolla ja sitten niiden omien tuntemusten mukaan viet jalkaa sinne vähän pidemmälle kohti niitä ääriasentoja. Tietenkin tärkeää huomioida, jos siellä lonkissa on niitä kipuja, niin teet sen liikkeen aina sillä kivuttomalla liikeradalla. Eli tämän jumpan tavoitteena, tarkoituksena olisi olla semmoinen hieman lempeämpi liikkuvuusjumppa. Ei väkisin väännetä niitä lonkkia sinne kivuliaisiin asentoihin ja pyritään pitämään ne jalat, kuin myös tässä istuen tehdessä ne lonkan koukistajat hieman rennompana. Hyvä. Ja sitten pysäytetään jalat sinne paikalle. Sitten seuraavaksi lähdetään vähän pyörittämään jalkoja. Tehdään liike ensin täällä matalalla tasolla. Eli lähdet piirtämään ympyrää ensin toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Pyri liuuttaa sitä jalkaa siellä lattiaa pitkin. Eli ei nosteta jalkaa ilmaan. Sillä tavalla todellakin saadaan vähän sitä lonkan koukistajien rasitusta tässä jumpassa kevyemmäksi. Hyvä. Ja toinen suunta vielä pyöräytys. Samat liikkeet sitten toinen jalka. Sieltä ympyrä toiseen suuntaan ja sitten takaisinpäin. Ympyrä ja takaisinpäin. Semmonen liikelaajuus, mikä tuntuu sinulla siellä jaloissa hyvältä. Hyvä. Ja vielä kerran takaisin. Hyvä.
Tullaan uudelleen sinne, istutaan siinä tuolin etureunalla, liuutetaan jalkaa sinne eteenpäin ja nostetaan ylös, nappaa polven takaa kiinni, jos saat. Vedät sitä polvea mahdollisimman lähelle rintaa ja hieman nojaat vielä taaksepäin. Sitten jalka alas, liuutus sinne eteen ja sieltä veto ja rutistus. Eteen ja rutistusveto. Hyvä. Laske jalka alas. Näytä vähän sivuttaissuunnasta. Eteen sinne pitkälle jalka. Ja sitten rutistus sieltä polvea niin lähelle vatsaa kun saat. Voi olla hieman pienempi liike. Tai sitten saat ihan sen reiden kiinni sinne vatsaa polven lähelle rintaa. Hyvä. Ja taas jätetään ne jalat sinne paikalleen. Lattialle. Nyt me otetaan sieltä reiden takaa tai polven takaa, kumpi tuntuu paremmalta. Nostetaan jalkaa hieman ylös ja lähdetään tekemään tässä kohtaa lonkan pyöritysliikettä. Liike on aika pieni ja pyrit auttamaan niillä käsillä hieman kannattelemaan sitä jalanpainoa, ettei liikettä tarvitse tehdä siellä tai jalkaa kannatella siellä ilmassa justiinsa lonkan lihaksilla täysin. Hyvä, laske jalka alas, sama juttu toiselle puolelle. Polven takaa ote ja sieltä pyöritykset. Hyvä, laske jalka takaisin alas. Hieman ravisuttelet rennosti jalkoja. Avataan sitten uudelleen lonkkaa sieltä sivuttaissuuntaan loitonnusta. Ja nyt tuot jalan viereen ja nostetaan jalka toisen polven päälle. Eli nosto alas, jalan avaus, viereen ja nosto toisen päälle. Ja nyt taas, jos tarvitsee tässä nostossa käsien apua, niin auta. Sieltä nosto toisen jalan päälle ja takaisin alas. Vielä kerran liuutus sinne sivulle ja nosto tästä ylös. Hyvä. Tehdään sama liike toiselle puolelle. Sieltä liuutus viereen ja nosto ylös. Eli loitonnus ja lähennyssuunnan liikettä tehdään sinne lonkalle. Avaus viereen ja nosto sinne polven päälle. Vielä jatketaan pari kertaa tälle puolelle. Viimeinen avaus näin. Hyvä. Pysäytä jalat hetkeksi aikaa paikalleen. Tehdään vielä toinen kierros tuota äskeistä liikettä, mutta lisätään siihen vielä pieni keskittyminen selän ojennukseen ja pieni vartalon kierto. Näytän ensin tuon liikkeen tästä vähän sivuttaissuunnasta. Eli liuutetaan jalkaa sinne sivulle, lonkan avaus. Tuodaan jalka takaisin viereen ja nostettiin se toisen päälle. Ja sitten tässä kohtaa kiinnitä huomiota minun selkään. Pyritään ojentaa sitä ristiselkää, suoristaa selkää sieltä hyvin. Ja sitten käännytään sinne jalan suuntaan, mikä on siinä päällimmäisenä. Eli pienikin kiertoliike, ei tarvitse välttämättä olla näin suuri kuin minulla tässä. Pieni kierto ja sitten palautus. Lasketaan jalka takaisin alas. Ja uudelleen. Tuu vaan mukaan siitä. Eli sieltä liuutus sivulle. Työnnät polvea ulospäin. Jalka palaa takaisin. Nosta toisen jalan päälle ja tässä kohtaa kiinnitetään huomiota oikein, että se selkä ojentuu. Hyvä ryhdikäs asento. Ja sieltä kierto. Ja takaisin palautus. Laske jalka alas. Tuossa kierron ja uudelleen tehdään vielä. Tuossa kierron aikana justiinsa haetaan vähän sinne lonkan seutuun pakaran lihaksille pientä lisävenytystä. Kuulostele miltä se siellä lonkassa tuntuu. Hyvä. Ja sitten palautus. Jalat takaisin vierekkään. Tehdään toiselle puolelle sama juttu vielä. Sieltä liuutus auki. Yhteen. Nostat sen jalan. Ojennat selän
ja käännetään vartaloa sinne toiseen suuntaan. Hyvä. Palautus, jalka takaisin alas. 2 kertaa vielä tälle puolelle. Ja voit tehdä siinä hyvin omassa tahdissa, kuuntelet niitä omia tuntemuksia. Jos tuntuu, että minun rytmi on vähän liian nopea, niin älä yritä pysyä minun vauhdissa mukana. Teet näitä liikkeitä ihan siinä omassa rytmissä. Hyvä. Nosto jalka toisen päälle, se selän ojennus ja sitten kierto. Pieni pito siinä kierrossa, sitten takaisin, jalat vierekkäin. Hyvä. Pysähdytään tähän hetkeksi aikaa. Seuraavaksi me siirretään jalkoja sinne hieman auki. Harjoitellaan seuraavaksi lonkan sisäkiertoa. Nyt meillä on tavoitteena, että ne polvet on siellä tuolin jalkojen ulkopuolella ja istut siinä tuolin etureunalla. Tästä me lähdetään kääntämään polvea sinne sisäänpäin ja takaisin siihen aloituspisteeseen. Eli lonkan sisäkierto vuorotahtisesti tehdään. Aika pieni liike. Saattaa olla rajoittunut liike, sitä ei välttämättä tule niin paljon arjen toimissa tätä suuntaa tehtyä sinne lonkalle. Kuulostelet vähän miltä se tuntuu. Älä väkisin vie liian pitkälle. Tärkeintä, että me saadaan siellä vähän sitä verenkiertoa vilkastettua ja tätä liikesuuntaa myös tehtyä. Hyvä, sieltä vuorotahtiin jatketaan vielä. Ja vielä kerran kummallekin puolelle. Hyvä, pysäytetään jalat sinne paikoilleen. Seuraavaksi hieman avataan niitä lonkkia auki. Voit vielä tuoda jalkoja hieman sinne sivulle päin. Kuulostella vähän miltä se siellä nivusalueella tuntuu. Ja tässä työnnät just niitä polvia sinne vähän vielä sivulle päin. Tässä asennossa tuodaan painoa hieman sinne jalkojen päälle. Jos tuntuu helpolta nojata ihan kyynärvarsilla sinne reisiin, voit tehdä niin. Tai sitten pidät kämmenet siinä polvien päällä ja kumarrut vaan sinne eteenpäin. Eli tavoitteena olisi, että saat sinne sisäreisien ja nivusiin, lonkan seutuun, etupuolelle sitä venytyksen tunnetta. Tässä kun nojataan eteenpäin, ei tarvitse mennä tänne alas, vaan riittää, että kallistat sitä vartaloa eteenpäin. Tietysti niin semmoinen hyvä turvallinen asento, ettei tuolin reunalta pudota. Käydään siellä, sitten palautetaan venytyksestä, ojennat selkää suoraksi, pysähdytään hetkeksi aikaa ja sitten uudelleen nojaus eteenpäin. Hyvä. Ja sitten takaisin. Tuo jalat lähemmäs toisiaan sieltä. Hieman taas voit sieltä ravisutella jalkoja, vähän nostella polvia, tämmöistä pientä marssia tehdä välissä. Seuraavaksi jatketaan sitten lonkan ulkokierron kanssa. Sitä varten tuodaan se toinen jalka vähän ehkä siihen keskemmäksi ja toinen jalka tulee sinne jalkaterän päälle. Sieltä lähdet liuuttamaan kantapäätä, säärtä pitkin ylöspäin ja sitten takaisin alas. Nyt taas sen oman liikkuvuuden mukaan, mihin saakka saat sen kantapään nousemaan. Samalla polvi kääntyy sinne ulospäin, varpaat osoittaa vähän sinne etuviistoon. Jos saat tuotua jalkaa ihan sinne polvilumpion korkeudelle, hyvä. Jos tuntuu, että tarvii auttaa sieltä, ottaa vähän säären takaa kiinni, niin voit vähän taas käsillä auttaa sitä liikettä. Mutta mieluusti myös se liike voi olla ihan siellä nilkan säären alaosan kohdalla. Hyvä. Ja sitten tauko toiselle puolelle. Hieman ravisutat jalkaa ja sitten tehdään toinen puoli. Jalka siellä, polvi hieman koukussa, toinen jalka tulee siihen jalan päälle ja sieltä lähdet liuuttamaan kantapäätä säärtä pitkin ylöspäin. Polvi osoittaa sinne vähän ulospäin, lonkasta
ulkokierto. Hyvä. Vielä kerran kierto sieltä. Ja sitten lasketaan jalka sinne toisen viereen. Hieman voit ravisutella jalkoja. Äskeisten liuutusten lisäksi tehdään vielä lonkan ulkokierto liikkeenä kantapään kosketusta sinne sääreen. Tehdään liike vuorotahtiin nytten. Eli aloitetaan sieltä kosketus kantapäällä vastakkaisen nilkan etupuolelle ihan sinne säären alaosaan ja sitten toinen puoli. Nyt voit lähteä sieltä vähän kuulostelemaan niitä omia lonkkia, niin koskettamaan kantapäällä aina vähän ylempää. Sentti sentiltä tai pari senttiä korkeammalta. Koitat saada sitä jalkaa nostettua niin, että se kantapää koskettaa sinne vähän ylemmälle sääreen. Meneekö ihan sinne polvilumpioon saakka, polveen saakka? Saatko nostettua jalkaa? Ja sitten palataan takaisin taas alaspäin, hieman matalemmalle ne kosketukset. Ja tässä, jos siellä lonkan ulkokierrossa se on semmoinen liikesuunta, mikä esimerkiksi nivelrikossa saattaa ne kiertoliikkeet tuntua kivuliailta tai ne alkaa rajoittumaan siinä sairauden myötä, niin tämäkin liike ihan niin, että kosketat siellä matalalla, ei tarvitse nostaa korkeammalle sitä jalkaa, niin on hyvä liike tehdä. Tärkeää taas huomioida se liikkeen kivuttomuus. Hyvä. Pysäytä jalat hetkeksi aikaan. Sitten tehdään vielä niin, että nostetaan, jos äskeiset nostot, kosketukset sujuu ihan hyvin, niin kokeillaan sieltä, nostetaan jalkaa hieman korkeammalle niin, että saisit sen tuotua ihan sinne polven päälle. Jos tämä tuntuu mahdottomalta ajatukselta, jatka niitä matalempia kosketuksia kantapäällä sinne nilkkaan tai sääreen ja sitten palautetaan takaisin alas ja toinen puoli. Nostetaan sinne ylös. Jos se nousee, mutta tarvit apua siinä nostossa, niin on ihan sallittua käsillä auttaa sitä liikettä. Pidetään hetken aikaa tässä ylhäällä. Venytyksen tunne tuntuu siellä lonkassa. Ja sitten takaisin alas. Tehdään vielä toisen kerran. Eli sieltä nosto ylös, jos tarvitsee, auta käsillä. Nilkka. Kantapää, jalkaterä, minkä kohdan saat siihen jalan päälle laitettua. Hyvä. Tämähän saattaa olla usealla sukkien pukeminen, kenkien pukemisasento voi olla, että jos ei sinne ihan kaksinkerroin pääse alas, niin sitä tulee helpotettua sitä liikettä niin, että nostetaan sitä jalkaa tänne ylöspäin. Hyvä. Ja toinen puoli vielä kertaalleen. Pidetään hetken aikaa tässä näin. Saatat tuntua, jos siellä pakaralihaksissa on kireyttä, saatat siellä sen pienen venytyksen pakaran seudussa myös tuntea. Hyvä. Ja sitten lasketaan jalka takaisin alas ja hieman ravisutellaan jalkoja. Sitten seuraavaksi me tässä tuolissa käännytään vähän sivuttaissuuntaan. Keskitytään siihen lonkan loitonnukseen eli jalan taakse vientiin. Jos tulee paljon istuttua, niin ne saattaa ne lonkan koukistajat täältä etupuolelta olla myös kireät. Niitä on tärkeää harjoitella. Sama myös, jos siellä on heikkoutta pakaralihasten puolessa, niin tämmöinen lihastasapainoon liittyvä juttu, kireät ja heikot lihakset vastakkaisilla puolilla saattaa aiheuttaa siellä niitä lonkan liikkuvuuden ongelmia. Mutta tullaan tähän tuolin reunalle, ota tuolin selkänojasta kiinni ja annat sen toisen jalan tulla siihen tuolin etureunan ulkopuolelle. Ja sieltä me lähdetään liuuttamaan jalkaa taaksepäin ja sitten takaisin viereen siihen. Nytten voit siirtää painoa vähän sinne tuolilla olevalle kankulle, nojata vähän sinne tuolin selkänojaan niin, että saat tämän liikkuvan jalan helposti siinä liikkumaan ja siellä on hyvin kevyen tuntunen, tai että se tuntuu kevyeltä liuuttaa sitä jalkaa sinne sivulle ja takaisin viereen. Pyri pitämään selän asento tässä kohtaa suorana. Ei kallistella eteen tai taaksepäin. Tässä kun me pidetään selkä suorana, silloin kun se jalka on siellä taaempana, me saadaan tänne lonkan etupuolelle sitä venytystä tuntumaan. Hyvä. Vielä tuo jalka eteen.
Ja taaksepäin. Ja vielä kerran eteen ja sitten jätetään se ihan hivenen verran pidemmäksi aikaa sinne taaksepäin. Taiman jalan päkiä tai jalkapöytä voi olla siellä lattiassa. Kumpi tuntuu nilkan puolesta sinulle sopivalta. Itse tykkään pitää tällä tavalla, että ne varpaat, nilkka on koukussa ja varpaat on siellä lattiassa. Nyt ojennetaan selkää suoraksi vielä. Nyt pieni nojaus taaksepäin. Ajatukset sinne alaselkään. Koitat hieman pyöristää sitä alaselkää, ettei se selkä ole notkolla, vaan pyöristää. Lantio kallistuu taaksepäin. Haetaan venytystä tänne lonkan etupuolelle. Pieni pito siellä. Ja todellakin, jos tulee istuttua, katsottua televisioa tai tehtyä käsitöitä pitkiä aikoja, niin tämä on kyllä lonkan koukistajien venytys on semmoinen liike, mikä on hyvä tehdä joka päivä. Se on varsinkin, jos sinne tulee sitä kireyttä lonkan etupuolelle paljon, niin se voi myös vaikuttaa sinne selän puolelle, tuoda selkävaivaa, selän kiputiloja tai sitten tuoda ihan hyvä, tuo sitten jalka takaisin viereen. Tai sitten muuttaa ihan sitä ryhtiäkin niin, että kävellessä se asento menee vähän sillä tavalla kumarammaksi eteenpäin. Hyvä, mutta käännytään sitten toiselle puolelle. Haet sen hyvän asennon sieltä tuolin selkänojasta kiinni. Siirryt tuolin reunalle. Tämä toki vaatii vähän sitä istumatasapainoa ja vartalohallintaa kanssa tässä liikkeessä. Ja sitten kun pääset siihen hyvään asentoon, niin sitten aloitat liikkeen sieltä. Liutus taaksepäin ja sitten takaisin viereen. Tässä ne villasukat ja liukas lattia helpottaa taas liikettä. Saa rauhallisesti tehtyä sen kevyen tuntuisesti sen jalan viennin sinne taaksepäin. Ja todellakin, jos siellä lonkissa on sitä jäykkyyttä, niin se sinun asentos saattaa olla jo tämmöinen kohta, että tässä jalka ei mene tämän kauemmas sinne taakse. Ja tässä kohtaa tunnet sen kireyden jo siellä lonkan etupuolella. Jos se on niin, jää hyvin. Hyvin voit jättää sen jalan siihen kohtaan. Ja sieltä sitten toistojen myötä, harjoituskertojen myötä ehkä huomaat sen, että se jalka alkaa vähitellen se lonkka, antaa hieman enemmän periksi ja sitten saat vietyä sitä jalkaa sinne taaksepäin. Mutta todellakin tässä niiden tuntemusten mukaan ja tietenkin niiden omien, jos on niitä jotain liikerajoituksia tai ihan huomioitavia asioita, että miten niitä jalkoja, lonkkia saa liikuttaa, niin niiden mukaan toki harjoitukset tehdään. Hyvä. Sitten pysäytetään se jalka sinne venytykseen hetkeksi aikaa. Kiinnitä huomiota vielä siihen seläasentoon selkä suorana. Ja taas ehkä hieman nojaat sinne taaksepäin. Saadaan sitä liikettä tehostettua, hieman venytyksen tunnetta. Hyvä. Ja sitten liuutat jalan takaisin sinne toisen viereen ja tullaan takaisin tähän. Käännytään tuolissa istumaan tavallisesti. Voit hieman sieltä ravisutella jalkoja ensin ja sitten muutamat liuutukset sinne eteen ja taaksepäin. Pysäytä jalat paikalleen, otetaan sieltä reiden takaa kiinni, nostetaan polvea koukkuun ylös, vaihdetaan ote toisen jalan taa, polvea oikein kunnon veto suoraan siitä ylös. Hyvä. Ja sitten vielä jalat, nilkat siellä yhdessä, avataan jalkoja auki ja yhteen. Hyvä. Ja sitten pysäytetään jalat sinne paikoilleen. Näin. Siitä tuli valmista meidän lonkkien liikkuvuusrutiinista. Toivottavasti tästä sait hyviä liikkeitä tehtäväksi ihan yksittäisinä liikkeinä sinne omaan arkeen. Tai sitten jos haluat kiinnittää huomiota hieman enemmän sinne lonkkien liikkuvuuteen ja just tämä jumppa tuntui hyvältä, niin suosittelen tekemään tämän
2 tai 3 kertaa viikossa, niin sillä tavalla voit seurata vähän, että miten ne liikkeet lähtee sujumaan ja miltä ne alkaa tuntumaan, mitä tuntemuksia lonkissa tuntuu harjoittelun aikana tai sen jälkeen, niin sillä tavalla saadaan taas sitä vähän seurattua sitä harjoittelua, kuunneltua niitä tuntemuksia ja kehitettyä sitä liikkuvuutta sitten ajan kanssa. Niin kuin kaikissa jumpissa, aina 1 kerta tuo sitä hyvää oloa ja hyvää tunnetta sinne, mutta aina se vaatii vähän sitä pitkäjänteisyyttä ja työtä, että me saadaan niitä, on se sitten liikkuvuus tai tasapaino tai lihaskunto, se kehitettävä ominaisuus, niin saadaan sitä paremmaksi. Ja jos sieltä ystäväpiiristä saattaa löytyä joku toinen, kenen luulisit hyötyvän tästä lonkkajumpasta, kenen lonkat tarvitsisi ehkä vähän enemmän liikettä ja liikkuvuutta, niin tämän jumppavideon saa aina helposti jaettua tuosta videon alta. Siitä löytyy semmoinen jaa-kohta, niin sieltä pystyy kopioida videon linkin ja lähettää vaikka tekstiviestillä eteenpäin. Ja jos kaipaat sinne jalkojen lihaskunnolle hieman kohennusta, niin tästä sivusta löydät tuommoisen jalkojen lihaskuntojumpan, joka me tehdään kokonaan istuen. Ehkä ei ihan suoraan tämän liikkuvuusjumpan päälle kannata sitä lihaskuntoa lähteä tekemään, mutta siinä vinkki sitten seuraavaan jumppakertaan. Kiitokset tästä kerrasta ja nähdään seuraavissa jumpissa. Moikka!